kaksi ykkösen rampunaattorin eeppiseen seikkailuun kohti kuolevaa vuorta. Jepa! Joo. Siellä lepää kaiken näköisiä pahuuden sankareita. Oi saatana, hyi helvet! Ei käynyt mitään. Oi vittu! Heti täs jakson alkuun alkaa vituuttamaan. Tällä kertaa ai... Oi mitä vittua! Tota mä en koskaan tai. Aha! Miehistä. No tää meni ihan näkyy mielestä. Yes. Tällä kertaa ajoin Ocarinassa. Yritämme päästä tonne hankkimaan sitä seuraavaa spiritualstoneja. Joka on tällä kertaa punainen. Ei sitä kyllä tiedä, et sinä sitä tiedä mistään. Et kyllä minä tiedän. Et ole koskaan nähnyt sitä. Olen kuullut huhua, että jaha, se on punainen. Jaha, ei kiinnosta. Ähä. Oh, hiljaa. Jeepa. Voit mistään mitään tiedä. Aletaan nalkuttaa mulle. Jeepa. Jepä. Hei, pakka. Hoi vittu, mä oon hyvä. Kato nyt. Vittu, sä oot paska. Mitä vittua ei. Kiitti kakkapaa. Vittu, sä oot Kekeli paska. Kakka. Mitä helvetti. Hyi helvetti. Mitä? Mitä vittu? Painaa kilpinappiin, että täällä pystyy juoksemaan. Ai mei. Mitä? Aha. Tapan ton ristsan. Ristsapilu. Siinä meni. Siinä on tommonen seinä, mikä vois vaikka räjähtää. Ehkä. Mut harmi, ettei me sit voi räjähtää mitenkään. Takaan kuuluu skoltuskultusla. Mä kuulin sen. Mut ku ei voi vielä räjäytellä porteita. Apula! Tää jotain objekteja, mitkä räjähtää. Mitä vittu tää kuvakulma on? Oi, hei, mitä tälle vittu, ihan saatanasta munaa, eikö sydämi? Tuon mä sanon oikeesti vahingossa. Siis, ethän. Itekin. Haluut kuitenkin. Jaha. Jepä. Aha. Yes. En ees halu. Haluut ihan saatanasta. Mitä vittu nää on? Työukko. Aha, se kävi takaisistunut. Ui helvet. Terve vaan. Siis hän on Beautiful Fire. Kaunis varmas suu tulla ylhäällä. Okei. Yes. Beautiful Fire. On kyllä ihan vitun kaukaan siitä tällä hetkellä. On kyllä varmaan aika hyvää näkyy. No varmaan näette mielestä. Ei mitä tosta näkyy, että se on sen ei oo vitun spoileri. Oi. Mä luulen, että niin alkoi huutaa, mutta se olikin kannaa. Kukka kiekko. Kanna alkoi huutamoo. Ois läpäli itse asiassa. Eikö ei mitään vielä. Ahaa. Täällä on sisäänkäynti Koronien kylään, kuten tästäkin varmaan näette. Koron kaupunki. Tämä kaupunki, ihan sama mulle. Jepa. Ei helvetti, tää on ihan perseestä oikeesti. Vihaa tän kaupunkiin. Aha! No se vaan facepalmas, tai faceplanttas. Okei, no mitä? Onks tos... Hämähäkki? Ei. Alastuvat heput munasellaan pyöritään. Jaha. Jepa. Oh. Jaahas. Mitähän täs pitää tehdä? En mä tiedä yhtään. Katotaas. Jaahas. Tuntuu hyvältä. Jaaha. Ups. Aha. Mikä biisi tois ollu? Tunnu Eponas-songi. Ok. Mut me ei vielä osata sellasii. Mikä on Epona? En mä ees tiiä. Mä vaan heitin päästä. Onks se tauti? Yes. Yes. Sinne ne vaan. Epona leviää maailmaa. Oh. Heppa. Tän miehistöt... Niin kun... Pelkästään se vitun Royal Family tietää ton Zeldas Lullabyn. Tänne Koronien johtajan luokse täytyy osata se biisi, että pääsee. Eli se voi olla ihan vitun kaikessa rauhastua. Ja Koronit ei ees osaa sitä biisiä. Mut miten ne pääsee tänne? Ne ei pääse mitenkään tänne. Ikinä. Tää vaan tuntuu, että vaan vieraat tarvitaan. Tää vissiin vaan syö omaa munaa tai jotain. Ihan läpää vaan. Ah. Mitä vittu? Vittu on haitannutkaan vittu sinä olet. Aista pakolla vittu. Royal Family. Vittu. Ähä. Aatana vittu korkealle. Arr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 r
Se on 2 pikseliä naamassa. Lord Protter on te kuningas, että... Tosi vituttaa ihan saatanasti. Tosi surullinen. Jepa. Paska, perkele, vetto, saatana! Alkaa riemaa. Vetto! Dodongot, vetto! On aika. Ota ihan rauhassa ja kuuntele tätä hyvää musaa. Ruvetaan pilettää. Meillä on karnevaali. 4.20. Nyt pidetään karnevaali. Place it. Muna per, muna per, muna per, se sen ja paska alle. Ha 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 ha.
aika ottaa pepsiä. Ota pepsiä. Se tepsiä. Arvasin. Mitä helvetti. Mä ensin keksiä. Ota pepsiä. Se tepsiä. Jos haluut seksiä, ota pepsiä. Mitä helvetti. Voi vittu. Et sä alko ihan satanasta runkkaa ja näin. Kuma! Ja satana! Ja silloin se olo paranee, se alkaa huutamaan saatana. Saatana! Jeppa. Ihan vitun hyvä biis. Depressio on mennytä. Jees. Itekki. Oi. Oi. Darun on aika vitun mies. Mä oon iso pomo. Vituttaa ihan saatanasta. Miksei se voi vaan antaa sit saatanan spirituaalistumaan? Kaikki jutut ratkee sit välittömästi. Niin kun voisin vaan kertoa tolle, että maailman kohtalo on nyt tästä kiinni. Se antaa sen suoraan. Niin. Mut se on silleen, että vittu kun on nälkä. Sen sijaan se antaa jotain paskaa. Ja dodo, tuolla on, tota, siellä luolassa on hyviä kivyjä. Siis... Jotkut saatanan jättiliskot on invadannut noitten ruokahelvettipaikan ja sit niinku lähettää meidät sinne kuolemaan, kun ei voi ite mennä. Mutta vitun paikan nimi on Dodongos Cavern. Niin vittu, mitähän siellä on? Niin. Et ja... mitä vittu ne on luullut? Miks ne syö siellä? Tos on kiveä tossa seinässäkin. Niin. Braseelettihan se siellä itemi. Tää on ihan vitun turha itemi. Se on vitun hyvä itemi. Ihan älä nyt rupee yhtään siinä. Sit vituttaa ihan saatanasta! Jäpä! Saatanaaa! Hetkinen, oliks tuolla... Tuolla on tulipaskaa. Kokeile mitä tapahtuu. Kato... Voi homoilla ton suihtuhelvetin. Jepa. Aa! Tchuu, yeah baby. Okei. Okay. Itekki. Yeah. Joo. Ihan saatanan hyviä, mutta... No tees mitä? Tees mitä? Ups. Se oli vaan taktikointipaska. Jes. On ihan saatana hyvä tässä pelissä. Kato. Sä et sytyttänyt kaikki. Pyörii ihan hyvin. Eikun sytytyt. Joo. Raitan, peikin raitan. Okei. Jes. Onks näet mitään? Näistä ei tuu ikinä mitään näistä pituun. Aha. Aha, puutikku. Puutikku tuli sieltä. Tiipukku. Aini tonne ruukkuun pitää heittää paskaa, mut mä en kyllä jaksa tehdä sitten. Mitä siitä sai? Siis sit saa jonkun tunn piece of heart niinku heittelee tarpeeksi. Tota osunko läpäily yhden kerran? Jos kokeilet läpäily ykkösellä. Et saattaa tulla gold spoolullakin. Sinne vaan! Aha! Okei, kokeile vielä kerran. Jepä. Paineesta vaan ihan vitun. Kos sit toteen laskettu, kun se lähet menee vahingossa yläkertaan. Oli vaan harjoitus. Niin joo, sen vitun äskeisen braceletti-paskan ansiosta pystyy heittelemään. Joo, en vittu jaksa. Ihan sama. Pystyy nostamaan näitä satana pommikukkapaskoja. Muuten ei jostain syystä pysty. Koska Link on niin lapsi. Ne. Ei oo häpä. Tai siis 321 tää on. Ei oo rip. Ei oo rippe. Se ei oo ripattu. Jepa. Miten se on revitty? Oh. Mut niinku, nyt ois tarkoitus päästä Dodongo luolaa, jonka Ganondorf se alas. Ihan niinku läpällä. Niin. Pääskö tästä suoraan hyppään, sinne hakee sen piece of hearten? Tästä mä meinasin, mut kun ei sinne vielä... Ahaa! Mä sä spoilat tolleen. Sinne meni! Aha. Mitä vittu? On mulle tää jääty tää peli. Katso, et se vaan jääty ilmaa tuon puolemme. Miten niin ei mukaan osu? Se osu. Yes! Tchaaai! Toi vittu kylttä lähtee... Hyvästi ihan saatanan kovaa. Toi kylttä lähtee ulkomaille nyt. Ei lähtenyt. Ei kun joo, sinne meni. Oi, mitä helvetti? Koronikin kuoli ihan vitun lujaa. Miks tää sä mistä pääsi hyppään tänne perseensä? Pääsee tästä tarpeeksi pitkälle. Pääsee. Okei. Okay. Jos ei, niin mua vituttaa. Sinne vaan! Ei väärä nappi! Ois pitää tehdä juunapätäk. Eikö mä painoin väärää nappi? Joo. Mä vittu haen ton. Okei. Okay. Ihan saatana sama. Miehen työ. Saatana. Kolme, kaks, ykkösen filtsi on kuulemma ihan vittu mies. Jopa! Laukesiaan. Ihan vittusta. TE! Haritte! Mitä vittua? Mä en vittu hae sitä, niinku hae. En mä jaksa ihan sama. Mies. Me ollaan ammattilaisia, me ei haeta mitään tollasii. Ei tarvi mitään armoi. Me ei tarvita. Ei, ei mitään vapapainoja, pekki laitteit. Eiku toi hepä. Eikä mitään laitteit, vaan vapapainoja. Blimme. Tuli ihan saatanen turha tosta äskeisestä hidastuskohdasta. No eikö vähän? Ihan vitun sama.
ottamaan massi. Mitä? Otetaan massi, eli räjähdetään. Niin. Tää näyttää kyllä ihan täysin samalle kuin normaalisti. Tuolla on luella. Ei kun siis arkku. Ei täällä jos laaserijuttu on tossa keskellä. Tuolla on arkku. Niin on. Jäpä. Itekki. Lava pits around here. Ei kiinnosta. Varo askelmia. Mitä helvettiä? Tosi jos sitä laaserpaskaa. Paunan. Paunan. Mä ensin tänne. Ei tuolla puolmikakka. Okay. Höppäkakka! Kuolit. No voi vittu, mitä helvettiä? Joo. Mene yritys, baby. Alko ihan vitun hyvin taas tää dungeon. Niin. No niin se menee. Putosin alas heti. No se on viime dungeonin alku. Melkein kuolit kaikelle, mitä sieltä. Ihan vitun miehistä. Älä nyt rupeaa muistuttaa. Älä naura mulle! Ei siinä on rööri. Niin on. Miehistä. Ootan, että ne nousee, ne on paskat. Mä voin räjähtää. Nyt. Nyt, mies. Mene, mene mies. Mene. Satana! Mies. Oh. Jääpä. Ovi auki! No ihan varmaan sit, joo. Yes, sillä ei oo. Ja mitä eiks tulles ottanut Zeldas paskajutun, niin... Ei! Sit sai sen feirin. Jos tulee soittaa sen Zeldas lullabyn. No en mä oo koskaan kokeillu. Kokeile. En mä jaksa. Aha. Ehkä kohta. Mä haluan tietää vaan, et puhuis mä ihan paskaa. Sit kun mennään tonne seuraavalle puolelle. Eikö tonne toiselle, sinne mennään uudestaan. Okei. Ei vittu ryhdy taas oottaa. Ethän joudu. Meet vaan sinne hakee ton arkun. Ei sit pääse hakee vielä. Ja tuolla on jotain kiviä tuolla alhaalla. Ei se voi tuota kans. Kyllä varmaan voi, mutta mä vittu jaksa. Vittu taakin joutuu odottaa näitä satana platformeja. Hei vittu, nyt! Ota se vittu pommi! Tää on ihan varmaan väärä. Aha. Much better. Ai. Nyt tää tulee valolla, tää peli on läpi. Aha. Vitun huonosti tehty noin tekstuuri. Niin on. Itekin! Dungeon map. Hei tää on muuten... Ei kun saatiinhan me vittu siellä paskapuussakin arkku. Ei kun kartta. No mitä ei saatu konopasi? Saatiinko me sieltä kompassi? Ei kun... Kyllä siinä näkyy, että missä me mentiin kartalla. Aijaa. Kyllä siinä näkyy ne nuolet. Eli no, kyllä meillä oli konopasi. Ei heittää tonne mitenkään. Ei kai. Kokeillaan. No anna mennä. Ei tässä on muutakaan vaihtoehtoa. No anna mennä. Heti kun se tulee se paska platformi taas. Kyllä se lehtii. Joo, kun hyppästään tarpeeksi, mutta ei kun ei muuten vittu varma näihin. Miten tonne pääsee? No se voi tulla räjähtää joskus myöhemmin. Pitääköhän oikeesti räjäyttää ne kivet? No kokeile. Ei niitä oo normaalisti. Tuolla on muuten pommi. Eikö tuolla on tollasi jätki? Mä heitän sit paska! Miehistä. On ekas huoneessa jumissa. Niin. Katsotaan, pääseekö tästä heittää suoraan? Voiko tän heittää vaan tonne? Varmaan voi. No, tästä vaan menee noin. Mä oon tossakin jo tikkaat. Ja ottaa pikkasen damagea. Se ei ollu mitään. Yes. Okei. Okay. Jepa. Ihan miehistä. No ihan saatana miehistä. Jos se toinen kivi ei tuota mitään tulosta, niin sit me lopetetaan. No ei lopeteta. Ei vitos. Mä oon mies. Vittu sä oot mies. Sä oot äijä. Ähä. Mä oon työäijä. Ei siinä ollukkaan reikää näin ihan väärin. Sulla ei oo reikää mies. Kuvittelin väärää reikää. Noni. Sieltä tuli jotain. Tää? Onks se niinku pysyvästi tuolla ylhää? On näköjään. Ei tuli pakko räjäyttää. Ihan siistiä. Ei oo, mitä helvettiä, mihin nyt pitää mennä? Eiks tästä pysty menee harkuun nyt? Ei. Ei näköjään. Mut tuo tolppa alko nousemaan, mene sinne yläkertaan. Tos vieressä oleva tuo tolppa. Missä se on? Tossa. Toi. Ai, se alkaa menee tonne ylös. Okei, tää on ihan vitun mielenkiintoista. Tää menee ihan täysin eri tavalla. Tää menee kun... Joo, miehistä. En tajunnu yhtään, että tää menis tälleen. Mikä siinä? Nää ihan pitun eri järjestyksessä huoneet. Meinasin, joo. Tyypillinen röhteisukkeli. En ees viitti sano. Pitää tää kävelee itestä eteenpäin. Melkein oksentaa. Ei vittu, tänne pitää tuoda pommi. Okei. Okay. Eiku... Käy tuon toisessa päin. Tuolla on nappi. Mene painelee vähän nappulaa. Sinne vaan. Mitä helvettiä oikeesti?
Ei oo mitään tietoa, mut kyllä tästä selviä. Ei mitään vitu havaita. Menee varmasti yli tunti tän dungeonin menemiseen. Okei. Kyllä nyt pääsee tonne. Selvä. Tää helvetti. Kuvakulma on ihan vittu miehiä. Tekin kassikamera. Kassikam. Perinteinen en ota damagee kronia. Yes. Ne saatanen miehistä. Nyt ainakin päästään eteenpäin. Enkö on aikamoinen mies kyllä. Siis 31. Yes. Ei tämä mikään linkkilus on. Kolme mitä vittuus on tässä se vittu silmä. Aha. Aha. Yes. No ei ois kyllä tarvittukaan mitään HP. Siis sitä Dudsona. Sinne mene! Headshot. No vissiin... Eikö pystyykö noit tappaa nuolilla? Ei. Ei kai, ne on... Vissiin vaan semmoinen matskuu, et ne... Vittu jotain kiveä. Ne voi vaan räjähtää. Niin. Hei! Paskaläjä! Persekakka! Hei täällä on tollaan... Iso massa. Näet vitun paskoja. Pitää kerää joku tietty määrä ja sit pääsee eteenpäin. Jees. Jees. 20. Kiva kun ei oo tilaa. Mehän on vaan imeytyy johonkin tyhjyyteen on rahat, jos ei oo tilaa. Niin. Mitä helvetti? Panikki tilille. Ite. Ja sit ei muista PIN-koodi. En mäkään. Niin sit ei voi tehdä mitään. En mäkään. Jurata tuo ovi auki. Ai niinku se voi räjäyttää, mennä sit tajua. Ehkä se yllättyy. Vittu osunut. Ihan sama. No nyt vittu. Ehkä se yllättyy. Aha. Ehkä se yllättyy. Okei, se yllättyy. Oho, no ei mitään. Siellä on ukkeli. Aha. Kakka kukka. Niin on kukka tekee tossa seinä. Voiko sen ottaa siitä? Ei. Okei. Okay. Nyt ollaan taas jossain. Häh? Mitä noihin pitää soittaa, että ne lähtee pois? No song of time. Okei, okay, no se ei sit oo ihan ajankohtaisesti vielä. No ei taida olla ihan vielä. Mitä helvetti? Tää jätkän ois palvelut taas. Tosta. Saanko sen siitä? Ootas. Saan sen näköjään. Nää on vitun paljon miehkäämpi nää puzzlet. Aijaa, toinen puoli esittyy. No voi perse. Mä en edes tajunnut tota. No toi on siisti. Vielä. Ootas. Vitun paljon siistimpi nää puzzlet. Noni. Kun ne on tommosia juttui, että olisi siistiä, jos joskus Zeldois olisi tommosia pusleja, niin tässä on semmosia. Niin. Nää on niinku ne... Tossakin oli ihan saatanan paljon haastetta verrattuna siihen, että laitan vaan läpällä pommin tuohon. Ja se alkuperäinen on niinku tässä kohdassa, missä seisot nyt. Et siinä sitä metri tuohon suuntaan. Niin. Ahaa. Tai en mä muista. Mut ihan sama. Jepä. Vittu mitkä rappuset oikeesti. Nyt on niin satanoin korkeet, että on pakko mennä tolleen. Eikä ne... Mitä vittu? Mitä se tapahtuu? Ai se on hissi. Mä luulen, se on joku vitun liiskaus paskaa, että mä jään tonne katon väliin. Ne en tiedä pelkästään marjois. No joo. Ei niitä taida olla sellaisia. Zelda? Siellä on Skull paska äijä. Voi saata. What's out? Terve vaan. Se muuta kuin perseeseen. No niin, lähti. Käänny satana! Aha, jotain on hevitun miehistä. Se vaan joskus painaa tonne ylös, vaikka painaa alaspäin. Siksi mä en tykkää pitää sit tossa alhaalla. En edes taju, miksi se tekee sitä tosta. Outoa paskaa. Oi vittu, hei, onks tässä gold pierce? Hei. Aha. Nyt vaan saadaan perseen se. Kertaa kaksi. Sinne meni! Sen tuli syrjäm. Eikö mitä vittu? Missä? Ota syrjäm. Ota sydän! Älä nyt vittu. Missä on viimeinen tollain paska? No, mene sen tolvan päälle. Jos tuolla on ainakin jotain, kannattaa käydä kurkkaan. Hei, tuolla on laatikko. No se on siellä. Se. Ei se ollut vika. No käy siellä. Ei, kato tuon paskakasan alla on yksi. Joo. Niin joo, kun mä kävin tuolla huoneen. Käyt vaan toisella puolella. Mä kävin tossa toisessa huoneen, että ne resettaa. Joo. Ei kun joo, niin on, että tää on niinku nyt viimeinen vissiin. Joo. Mut käy sen tolpan päällä, mä oon tietää mitä siellä on. Kyllä mä enää pääse sinne. Pääsethän. Pääsethän. Enää. Tästä vaan menee. Enää. Mitä helvettiä? Mä pääsen. Se onks se nyt niinku pysyväs tuo yhä vai? Näköjään. Siis siellä oli vaan sellainen deku-idiootti. No aika vitun perseessä, se on pysyvästi tossa. No eihän siin mitään. Ei se on mitään merkitystä.
En sillä ole mitään väliä. Mä ees halus sen sanoa, vittu idiot. Ihan vitun isänmaallista. Mä oon paljon miehisempi. Leijona syrän. Mä menen tänne. Jepa. Hyi saatana, mitä vittu näin nyt tulee tää? No työukkoja. Dodongoi. Pistät vaan paskaks. Tiköhän... Kuusipäät ei maa mitään, kun veet vaan perseensä. No voi vittu. Vaan minä täkki. Double kill. Mitä? Kumpi kaata lämmä. A double kill. Kuka sä tappaat ton kaverin? En mä usko. No niin, mun ei tule lämmä. No juu. Se kuoli. Mut se ei muuta ei perseeseen vetämiselle. Nää vissiin räjähtää. Kuulin kans huhu. Oi vittu. Vaan vedät pakseesi. Ai saatana. Junup ataski. Petse. Eteho. Kakka. Vedä peppuu. Mä nyt tapan näillä. Junup ataski. Oi. Ei tarvi, kun mä oon mies. Sinne mun eni. Nää vissiin kans kuolis pommeihin. Vissiin ihan saatanasta. Miten vaan vielä pommi, niin älkää tässä huoneessa. Tuna homma. Oh. Eiku mitä? Viimeistele se. Paksi, saatana! Paksi aha. Paksi hyökkäyksellä. Aha. Ihan vitun vaikea osu jumpa takia. Menee aina liian vähän tai liian paljon. Ihan miehentyä. Pähkinä. Oh. Tekee ihan saatanasta mieli suola pähkinä. Tuo on ihan saatanasta. Olkaa. Ois pitänyt... Ai tuolla ois ollut pommi. Ois pitänyt ostaa koko saatanan Lidli oikeesti tyhjäksi. No on se vielä auki. En me heitä kyllä enää sinne mitenkään. Miksi? Mies. Miksi? Tyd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 
Jepa! Vaat, pommi ei tarvitse. Terve vaan. Nyt jyrähtää tuolle koko paskan. Ovi menee paskaksi, ei enää koskaan pääse tuohon huoneeseen. Et voi vittu, nyt vituttaa. Jees. Mitä helvetä? Täällä ei, ei kun ei mitään. Hei saatana, mitä? Miks tässä on reikä tässä? Trollaa. Oi. Trollaa. Mies. Trollia ja taas trolli. Nyt loppu. Mies. Mies. Älä nyt vittu. Mies. Ei tarvi ottaa noin tosissaan. Mies. Mitä? Aha. Mitä vittu? Älä ei helvetti, mä tiiän tän huone. Mitä? Tässä on näitä tuun seinäs roikkuvia soihtuja, mitä sytyttää. Eikö se riitä, että tää paska on tässä näin? Aha. No tämähän onkin mielenkiintoista. Tässä kestää vaan kauemmin, mutta ei tää niinku mitenkään vaikea oo. No tää vähän hankala vissi. Taas kun mä muistan, mitä vittua täällä on? Dum. Pääseekö tästä kiipeä? No nyt hauska kuvakulma, ettei mennä sanoa mitään selvä, mitä tapahtuu täällä huoneessa. Hetkinen. Onks täällä jossain niin... Ai tän vois kyllä repittää sitä. Rivitty boksi. Kiipeäpä siitä, kato, mitä näkyy siellä niitä soittuu täällä puolella. Tai sit tolleen. Ja tähän näkään pitää kans soittaa, kun sytyttää. Ei kato, tot ei tarvi räjäyttää tätä seinää. Okei. Mä en edes tiedä, et tarviiks niitä soittuu sytyttää, mut haluu tehdä sen. No sit saa ihan selkeesti jotain. Mä en edes tiennyt, et tolle ei voi hypätä tikkaisin. Advanced technique. Älä nyt vittuina. Pitää hyvätä toiselta puolelta. Niin tälleen tän. Nyt se varmaan riittää. Sitten täältä vielä se yks boksi tohon. Tää on ihan saatanut miehistä. Nyt se on vissi tullut tarpeeksi. Jepa. Se tuli ihan tarpeeksi jo. Niin. Sun käsittelys. Sait jo tosi paljon! Kiitos! No taas... Shitos! Joo. Sittimi. Mies. Mitä? Mies. No niin, nyt lähtee. Joo, viimeisen kerran. Mistä ja... Saatanaa! Aina pitäis ottaa kaikki kerran. No niin. No miehistä. Voi mitä helvettä. Aha. Täällä oli pakollista. Miehistä. Et se on se yksi paska, mihin voi syttää kans. Et sit ei vissiin voi sytyttää itse. Häh. Hetki, mitä helvettiä? Mikä ovi aukes? Se oli vissiin toi, mikä siellä on se perä. Mennään päältä tänne. Ei se varmaan enää lokkaan, jos tänne käy. Joo, ei varmaan. Joo. Aha, okei. Okay. No voi helvetti. Eikö kato, tohon tuli. Siihen tuli, miehistä. Vaat siis mitä helvetti? Mitä? Jepa. Okei. Okay. Vanha kunnon oi. Akku loppu. Loppu. Nyt varastu. Aparatti! Se oli mun mielestä hyvä taktiikka. Itekin. Tykkäsin.
paska. Ei vittu toi paska saa. Vittu. Se hämähäkki. Ei maa sulle mitään. Täällä se perseessä. Saatana näitä hämähäkkejä oikeesti. Me vituttaa kun ne ei kuole. Hämähäkit on kyllähän perseestä. Niinku ihan oi kaikissa muodoissa. Häh? Tää on resetannut tää blokki. Niin. Ihan tyypillistä. Niitä alkoi nolostuttaa, kun sillä alkoi seisoo. Koska kolmekäsykkö on koski siihen. Se on faktatietoa. Tarviiks olla perseen nuolia? Joo. Ei, nuolia koska se on totuus. Nuolia on ihan saat... Mitä vittua? Jepä. Aha. Ei no, tää on ihan mielenkiintoista. Nyt on mitä tappaa ihan vitun instantteja. Sinne meni. Heitä, ei voi tehdä näin. Pitääks se... Vittu mä heitän siihen pähkinän. Tää onkin hankala hei. Tää on eka kerta kun oikeesti tää on haastetta. Sytytän sen soidun, heitän pähkinän, otan tulen uudestaan ja sit mä tapan sen. Eikö meen tosta? Tai kai sit ei tarvi edes ottaa uusiks. No tolleen se käy. Joutu, eka mitä kerta... vittua siitä nyt sai? No tapas se nyt, se on sun takaan sen. Eka kerta ikinä kun joudut tehdä tolleen. No kun ei normi okana tarvi. Koska se on silleen ee sinne ja sit se on läpi. Ja se on silleen, mitä vittua. Ei mitä vittua muuten. Nyt hyppä alas ja katso mitä tapahtuu. Kun siellä on pikkupaska. No mitäs väliä siellä on? Tapat ne. Ootas. Mitä helvettiä? Sä olet mies. Ei pohkina pähkinä. Ja ne ei maha sulle yhtään mitään. Mun on pakko. Sitä pöritsa takas käteen. Jepa. Tuon okarana voi vaan näyttää vittua nyt tänne dungeonin ajaksi. No mä jaksan. Otan nyytit käyttöön. Mä jaksan. Täällä alhaalla on mitään. Eikö tuolla laatikko? Niin se pitää kato vetää varmaan. Pääseeköhän tän avulla kiipeämään tonne toiselle puolelle. Ja et se voi työntää sit alas. Niin. Todennäköisesti pystyy. Ihan miehistä. Koska, no, ei tällä hetkellä ole mitään muuta vaihtoehtoa. Tuolla hyvin päättelee. Jepa. Riittääkö, että on tässä? Vai pitääks ottaa tän ihan päätyä? Tästä vaan, ei kun pääseeks tästä tohon? No sinne ainakin pääs. Hyi saa. Ei mut laatikkoja tavallaan tarvinnut työntää alas siitä. Mun on pakko tehdä näin päin tää. Et vaan pistä sen ihan vitun paskas. Aha, ei pääse. Oi vittu. Nyt se ihan kohta respawnaa, tai se alkaa sekoilla. Aha. Ups, miks mä tein tän? No nyt siitä yes mahtuu. Se on niinku noitten jalkojen levyinen se modeli. Ei pysty menee, mua pelottaa. Ai saatana. Oi. Siitä ois tullut tulilepakko, jos ois... No, dodgeen ihan piton kai. Nyt on hyvä, kun nää dekunutit on aika hyödyllisiä loppupeleissä. Niin on. Hyi! Ei nyt tarvii tuulta. Kato joo, niin eli toi pitää tappaa sittenkin. Joo. Pakko tappaa. Rekko me jump attackilla, se pitää just oikeesta kohdassa, että se kuolee. Joo, jyrähti. No. Jännä, että jump attack tekee niinku tuplaa damaget. Niin. Et, miks? Mikäs siin? Tää on aika miehistä, kun... Tätä ei joudu ikinä tekee Ocarina of Timeista. Ja se pitää tehdä kaksi kertaa tässä jo. Niin. Täydellistä. Aha. Hyvin saatana. Nyt tulee työukkoi. Voi vittu välibossi. Tätä on pelin eka välibossi. No on. Oho. Mies. No se tulee välibossin musiikki. Tämmösi ihan huumees olevia liskoja, jotka... Tää on jupei. Jupikon. Jepa. Tää on liskoi. Jupikon. Jupisko. Oi. Oh. Noniin, vaan sekoilee ihan huumeis moran kanssa. Ja ei tajuu ollenkaan, että voi moraa sieltä sivusta. Juppi sekoilee moran kanssa. Juppi on mies. Kukaan vaan Juppille vittu sinne meni. Siellä päin. Tule nyt tänne, mä haluan tappaa. Ammu sit. Tule nyt jo jumaa vitulla, oot mä tuusin. Hei, me... Saatana! Pistä deku paskat mut, kato mitä tapahtuu. Nyt vaan pistät ihan paskaksi. Vaan kombotat. Haista vittu! Sinne mitä meni vittu? Vittu! Kolme hittiä vaan suoraan yeah siihen. Okei. Okay. Kökei! Ja varmaan tulee syrän. Syrän! On ripaleina. Ripuleina, eikö mitään. Jep. Ja sit tulee matsi. Pitkästä aikaa. Mitä täällä on? No ainakin tuo aha pitää tehdä jotain. Ihan selkeästi, on taas joku paska.
Voiko se hajottaa? Jees. Sieltä tulee taas rahaa. Jepa. Mitkästä aikaa. Krak. Yeah. Ho. Krak. Yeah. Kato. Aha. Terve vaan. Ai joo, mä tajunkin jo heti. Itsekin. Ota nää. Oh. Nyttejä. Nytit rusetille. Hyi saatana, ei, siinä on lello. Lellunalli. Mitä? Out. Sinne meni. Hyvä. Oh. Tää on ihan vitun hirveen miehistä tää Trinodon quest. Mitä? Mitä? Master. Master quest. Tää on kyllä ihan saatana miehiä. Ja nyt siihen ei jätä muuta tonne seinään pääsee eteenpäin. Jep. Mitä vittua? Sun pitää hyvätä hakee se bonumi sieltä vai? Koska tuolla oli... Siellä maassa on kivi tuolla reunassa. Nyt käyt hypät, hyppäät tonne haet sen pommin. Aa, tuleekohan toi takas toi tuli kohta? Ammuppa sen uudelleen. Tai no. Just eli näkee tulee. Just sillä hetkellä kun mä ajattelin, nyt mä hyppään joku kiinni. Ei sit. Ei vittu, tää on siisti tää Master Questi. Mitenkin? Ainakin tällä hetkellä vielä. Varmaankaan jossain kohtaa vituttaa. Tuntuu, että nää meidän hienot videomateriaalit on jotenkin vitun tylsii, mä en tiedä yhtään. Mutta on ainakin hauska pelaa. Niin. Eli ihan vitun sama. Nyt vaan se paskaksi. Siis ei voi odottaakaan liikoi peliltä, joka on kuitenkin periaatteessa... Pelkkää puzzle. Aika juoni puzzle peli. Ei tässä kyllä juonta tässä pelissä on, mutta tää on pelkkää puzzle. Siis ihan koko ajan tulee näitä vitun typeriä dialogin paskoja. Tai no, monologia ei koskaan liike, ei puhu. Niin, jepä. Ei kato sitä. Ette mitään ampuu vaan molemmat. Ei kun joo, siis joo. Nyt ammut vaan sen. Jepä. Ja sinne vaan! Oh! Ei kato, tuu takaa! Mitä vittua? Kuinka vitun nopea tossa pitää olla? No sun hetki kesti kyllä, että sä kiipesit tonne noin. Sun pitää ehkä ampua toi ekana. Hei mä tiedän, mä teen tän miehisestä. Kuka en teekään. Eka on se nappula, sit juokset sinne ja ammut sen, sit se pehtii. Tai sit ammut sen nyt. Et ammut sen tyyli ekaan. No siis joo. Tai lyöt siihen, niin ei sit tarvi ampua. Viet nappula ja sit sinne. Se pitäis ehtiä kyllä. On pakko ehtiä. Jos ei, niin sit vituttaa. Tän jos ei, niin sitten... Kyllä ehtii. Sitten tätä ei pidä ratkaista tältä vaan. Niin sit vaan kokeilla jotain. Jepa. Sit vaan sammutetaan, täältä mennään pelaporeen asiaan. Ah! Noni. Sinne vaan. Miehistä. Täydellistä. Mut hei, me ei päästy ekalta tai mä en päässy. Eli tässä on haastetta, eli tää on miehistä. Äijä. Mun mielestä haaste on ihan tuu miehistä, paitsi vaan jalas mäskis. Niin. Siin se vituttaa. Sen haaste on vittuilu. Haasteen verran. Tuolla on paska. Arkku. Major. Tähän vittua. Tää on ihan varmaan rahaa. Pelkkää paskaa. No niin. Yeah! Paska. Rahaa. Saisko tästä kakka? Ihan varmaan se teki jepa. Muuten jos mä nyt tipun, niin hyvin helvetti kun vittaa. Mitä siellä on? Siis. Se haha. No siis sieltä ei tehdä mitään. Okei. Okay. Haha. Taas tulee munaa persässä. Aina sieltä tarvii ponmeen. Onks tää ponme tää huoneessa? Tonne ovee vissiin sit pitää mennä. No mene sinne. Sit se on läpi. He tuota, mitä vittua? Mitä helvetti? Niin siis pakkohan sinne sit... Mä katon kartta. Siis mä oikeesti en halua mennä turhaan tonne. No siellä... Siellä on arku. Oi vittu. Voisin vähän veikata mitä sieltä saa. Siis tänne ois päässy heti. Aha. Joo. Mitä helvetti? Ois ainakin helpottanut pikkasen. Mut ei se mitään. Mitä? Kato kattoa. Jepa. Miks täällä on näit? Anna mun ne. Vois muuten itse asiassa. No nyt on hämmentävää silti, et miks näitä on tää. Mitä vittua? Okei, sun pitää mennä kävelemään, että tippuu sieltä. Kyllä niitä voi ampua. Ei voi. Pitäis voida. Kokeilen vielä kerran. No okei, joo, se vaan ei osunut. Outo bugi paska, et se ei vaan niinku osu. Pitää osua joku ihan vitun, se juuree vissiin. Ja. Joo. Vitun outoa. Ihan helvetin hämmentävä. No. Sit kun mä tähtään siihen, niin sit se ei mene. Noni. Joo, kyllä ne näkö pystyy hajottaa tälleen. Tässä on kuttu bugi. Ei ne oikeesti noin vaikeet ampu. Jee. Noni. Okei. Ah. Piti ampua munat katosta. Saa arkun. Jees. Munat olivat melkein yhtä korkeat kuin 3-2. Joo. Munat räjähtivät palasiksi. Jee! Suoraan mitään ruusko. Vittua. Täällä on muuten myös kultula. Ja täällä on vissiin pakko olla jotain muutakin tässä huoneessa. Niin muuten. Tätä huone ei mene paskaan. Itse asiassa siellä liskohuoneessa saattoi olla vielä jotain. Ihan mahdollista sekin.
Se oli ihan vitusti tää kivi. Ah, tää on persereikä. Oh. Crack! Hei, nyt taitaa olla 10. Onko? Eiku 9 tai 10. Kato läpä. Kiinnostaa ihan satanasta. Oh. Siis oikeesti, ei se läpä. Joo. Eli nyt pitää löytää joku uusi paikka, koska tällä hetkellä me ei päästä eteenpäin näissä vanhoissa huoneissa. Siis toiseen kerrokseen. Kato. Hetkinen. Joo, tuolta pitää hypätä alas tuolta. Sieltä liskohuoneesta. Okei. Okay. Ehkä. Hykäivää kokeile. Eiku, oliks toi se liskohuone? Joo, tänne. Mitä vittua? Häh? Pääseekö tosta? Mitä? Okei, ei. Okei, okay, melkein pääsee. Tää vittu miehistä. Tää on hyppäs. Niin kun yritti kiivetä, käänty toisinpäin ja tippu alas. Ok. Ei vittu. Eiku katko pääsee? Ei kai tätä joudut tehdä uudestaan. Paska, mitä vittu? Enää se ollut tää. Eiku, varmaan olikin. Mä vaan lähti. Aha, tää pitää työntää uusiksi tai sitetään. Jes. Tää pitää vetää uusiksi. Ei mulla ei oo enää pesmus. Eiku missä se tossa on? Oi jumalauta. Siellähän sitä. Mestaritaktiikka. Samaan aikaan liikutetaan leualla tattia ja juodaan pespsiä. Vilde on kyllä taktiikoiden mestari. Oi. Itekki. Mektiikoiden tastari. Oi saatan. Alkoiko kutittamaan nyyttäjä? Alkoi! Elinenä. Oi saatan. Elinyyttäjä. Terve. Mä en jaksa tappaa. No tuo mies, me ei tarvi. Voi vaan tolleen. Terve vaan ja mennä ohi. Katoin vaan, kun toi tuli päin toi saatana. Miehekäs kukkeli. Onks tos muuten... Ei vittu, tos on ihan hyvää ohjaa. Ah, ei näkyy. Ei tarvittu. Mä ajattelin kokeilla, että mä lyön sitä, sit kun se alkaa heilua, mä juoksen sen ohi. En tiedä, se ehkä liikkuu vähän liian nopeasti. Eiku, taisi olla vähän väärää infoa. Ei täältä mitään... Mitä helvettiä? Tänne tarvii pommit. Joo. Mihinkään sit pitää mennä? Pitääkö mennä takaisin sinne päähuoneeseen? No nyt tää meni kyllä mielenkiintoiseksi. Katsotaas vielä nopeasti karttaa, siis tonne ei pääse. Mut sinne on... Sinne vitun vikaa huoneeseen siellä ylhäällä pitää, eikö alhaalla pitää mennä. Okei. Okay. Mut miten? Kun ei oo pommeja. Joo, mut lähdetään ihmettele. Ei tässä oikein, no ei me täällä kauheena tehdä mitään. Ei vittu, edes mitäkään. No jaa. No se nyt on valmiiksi ratkaistu jo. Jees. Voi vittu laatikko, mitäs me nyt tehdään? Ei mä heitä mitään. Jepää. Tää on ihan hullua sekoilua tästä. No, eipä tää nyt ollu mikään ihmekään, kun ei tiedetä miten tää ratkaistaan. Mun se dekutri oli... No, se oli melkein samanlainen kuin se alkuperäinen. Ei vittu, mä joudun tehdä uudestaan. Mihin se lepakko meni? Todennäköisesti joudut. Joo, sieltä se menee. Noo, terve vaan! Mitäköhän tää? Aha. Niin just sopivasti laukas. Epä. Nää kaikki vaan laukee aina samaan aikaan. Mitä vittu? Ai, kuuluu vaan tuot laatikosta. Mitä vittua? Äijä. Nyt voi vaan jyrää tänä menemään. Oi. Varakunnan Marja Kuusella. 100%. Vittu hämmentävää. Eiku... Aa, tässä on pommi paska. Siinä vaan latautunut tarpeeksi pitkälle. Niin. Me ei nähty totta. Oi vittu. No ihan miehestä. No ratkes vaan kuitenkin. Mitä siinä tästä lukee? Tästä voi heittää alas tän pommi. Joo. Ja mitä siinä lukee siinä systeemissä? Mä tiiä. Siinä lukee, että ime paskaa. No se meni se vähän vittu. Se ei ehkä mennyt. No katsotaan mitä siinä. Jättiläinen kuollut tietonko, kun se näkee punaista, tie aukeaa. Okay. Aha. Aha. Gee. Miehistä. No joo. Jees. Käy se noinkin. Mitäs vittuu täällä on? Tallinnan läpälä. Tuolla jos on ihan ihme paikassa. Onks tästä sydämiä? Sydämiä vittu ei. Ei missään tapauksessa. Mikä nää palikkaa? Voisit liikuttaa. Nousta. Mitä helvettiä? Mitä? Okka. Aha. Terve. Juttuja vaan tapahtuu randomia. Aha. Me heittää johonkin sen. No siihen vaikka, siinä on kivi. Nyt pääsee sisään. Ok. Täällä on... Täällä ei ihan varmasti ei ole yhtään mitään. Bum, bum, no joo, voi helvetti.
käy sen oikein. Tää myös luvaa persestä 3 000. Tuo vois läpällä ostaa. Nosta vaan. Rahaa tulee. Ei me rahallakaan tee yhtään mitään. Kerrankin tästä on jotain hyötyä. Jepa. Mä en kyllä juottu vielä. Aha, sieltä ois saanut sydämen. Mitä helvettiä. Hyvä huomata, että tässä... Myy meille ensin. Tuo se kivi. Ai niin joo. Sitten nuo pommit pitää kanssa reikata. Siinä on varmaan jotain siistiä. Siis... Tai ei mitään. Se myy meille 40 potionin ja sit se antaa sydämiä ilmaiseksi sen jälkeen trollauksen. Niin, että luo ollaan sitä paskaa. Veikkaan, että tosta kivestä ei kultu mitään. Paitsi kivisprobleemi, mitenkin mitään. Siitä tulee kivessyöpä. Onks tää... Täällä on pommi täällä alla. Mä näin sen tosta läpi. Oho, miehistä. Lolla. Pommi. Aha! Kasvappas nyt. Kasva nyt vittu! Odotetaan, että... Kukat kasvaa. Mielekästä tekemistä. Äkkii homo! Ei osunut. Tupes vituttaa meidän osa potioni. Jepa. Tuo keppe ei tarvi oikeesti mihinkään. Meneekö se ykkösään? Menee. Nyt näyttää tommoselta vitun ilmaiselta muovipussi mitä saa kaupasta. Katoit miten miehinen tää paikka on. Tuolla on katossa noit saatanan pommikukkasi. Se kyllä osuu siihen. Tässä on käytetty tää tila paljon paremmin hyödyksi, teetään vaan semmoinen. Kaikki jutut on maassa. Oho. Semmonen. Sieltä pitää vissiin tuhota toi silmä. Aha. Tää vittua. Jepa. Piti osuu oikein. Oli niin vitun lähelle, et sit ei laskettu. Okei. Okay. Apua! Ai vittu. Hyi helvetti. Mä näin ton äsken, mut mä en tajua. No se voi vaan skippaa läpää. Mä en jaksa tappaa, nakkava idiot. Sinne vaan. Vähän niinku itekin. Jepa. Jees. Ite kans. Hei, mitä vittu? Mitä vittua ei? Nää on ihan perseestä. Nää ei miekkää tukkelee. Nää on ihan vittu perseestä. Jännää, se on vaan ihan vitun eri värisiä kuin normi Dodonka. Nää on yhtä perseestä kuin sun vittulinakka. Niinpä! Satana! Mä muistan, että on 2 kertaa boss battle. Vedetään se dekunut taktiikkaa ja raiskaan ne yhdellä kombatilla. Tähän on eri huone kun... Hei tää vittu. Täs dungeonis tää vitun kokoonpano on ihan eri. Tai siis... Tää on miehiä. Normaalisti tää toinen bossi tulis sen tokan, niinku ekan huoneen yläkerrassa. Sieltä ei saa tippua alas. Eiku... Tää vissi, en minä tiedä. Joo, tää kata pois miehen kanssa. Tää on se sama huone, joo ei mitään. Niin on, jepä. Nyt ei vaan eri riikki. Jepä! Satana! Kompo perseen! Olisit vetänyt dekunut ja kompottanut sen. Mä jaksan. No kompottanut vähän, hei baby. Konpo on mun mielis. Mulla alkaa seisoo se konpota. Blokkasin, mut ei blokannut. Dark Souls. Jeppa. Yes. Voi yes, vittu! Homo! No voi vittu, osu nyt perseeseen! No nyteellä. Oi, pierasit samaa, kun se kuoli. Löit sitä nyteellä ja pierasit. Maksimikunnioitus. Maksimikunnioitus, pierasin samalla, kun mä pyörsit kassan ja se kuoli. Kuksimimannioitus. Maksimi vittu. Miksimimattuu. Oh. Hatastellaan. Mitäs sieltä löytyy? Crack. Crack. Ihan miehisen. Mihinkään se osuu? Siellä on joku random on kivi katos. Hautakivi roikkuu oikein päin katosta. Mitä vittua? Oikein päin? Siis silleen, että ne tekstit oli silleen... Mut silleen silti ihan hämmentävää. Mitäs vittua nää tekee tää? Niinku täällä on hautakivi tietenkin. Ehkä tää on läppäällä vaan vittu olemassa. Hyi! Joo. Hyi saatana, pakitat vaan läppäällä karkuun. Hyi. Voiko se tappaa pommilla? Ehkä. Aha. Mut mennäänkö siellä pyörin loputtomasti tuohon ennäköjään? No voi helvetti. Tää on näin. Bossi, tarvii 3 hittiä. Tehdään hyppyhyökkäys. Tän tyypillinen näin. Tehdään hyppyhyökkäys. Äijä sunni. Sinne meni! Anna sydän. Mikä vittu? Anna tommoja. Ei silti mitään. Ota se läpä. Ei vittu. Ota tän. En ota. Ota. Saat ottaa kohta. Suihin. Ähä. Jes. Tosta saa pommi. Eikö sin mukaan oikeesti tee mitään tuon jutun? Ei. Miksi sit voisit edes kerää? Koska en mä tiedä. Ähä. Mitä vittu? Eikö mä heittää tän tonne? Ene. Et vittu. Okei, eli mitä vittu? Varmaan jomakuvan sisältä on semmoinen. Apua! Eli tuolla on toinen pomo. Oi. Näet on ihan saatanasta näitä jätkiä. Mä skippaat vaan näin.
Ei ku vittu, se rupee vittuilee, en mä voi. Oot vaan poonomia meitä. Missä se on? Tossa. En osunut. Ei osunut, voi persä. Voi vittu. Ei se mitään. Pysyt siihen vaan. Hoo, vitun blindina. Ai kun juoksee poispäin räjähdyksestä miehekkäästä. Oh. Sinne meni. Mä tiedä päin, sanoi kylpä pörsessä. Ja meni paskalle. Joo. Hyi kuusi se rahaa! Aha. Kaikki 13 vuotta nauraa. Hei, poppapaa! Kato mitä vittua. Jepä. Pommi. Onks tää pommi? Jos tää on pommi, niin tää paikka ainakin ratkee jossain vaiheessa. Yes. Jos tää onkin kortonkeen, niin vitutta. Yes! Kortonkeen. Oh, joo, ei mitään. Satii. Pussi. Oh. Iso pommi pussi. Joka on tehty Dodongon mahasta. Ja noin pommit on isompi kuin toi itse pussi. Jeppa. Elikkäs tuota. Ihan tyypillistä. Mitä toi vaan? Bound, ja nyt jos tarkkaat lukija-ihmiset ovat katselleet, niin siinä hautakivessähän luki, että kun tuo Donko näkee punaista. Se varmaankin tarkoittaa. Tällä punaisella menotella. Niin ei kunnian kukko laula. Ei kunnian kukko laula tällä punaisella sekunnilla. Minusta tuntuu, että tässä täytyy kyllä nyt raiskata hänen silmät. Sinne vaan. Tipuksessa. Kyllä. Mä olisin vissiin tippunut alas, jos toi kuva ei juostu se. Aha. Se ei tainnut tippuukaan. Sinne meni! Oi! Ykkösel, ainakin tarpeeksi. Jee! Mä toin ottanut damage. Ei tullut, joo, ei tullut fall damage. Mä jäin tonne alle! Kuoletko? Mä en oo siistiä. Jep. Eiku mitä helvettiä? Sinne vaan. Teleporttasin pois siitä. Bound, bound. Ei vittu ois ollu miehistä, mä ois vaan splatteroitunut tonne alle. Ei tää niinku, että siin tois tullu damage, mutta se on hättyt ton kutskenen jälkeen, että sä oot kuollu instanttiin. Ois tullu sellainen tunnen kuoketyylinen kuolema, että kun lihapalaset vaan lentää sille. Kaikki räjähtää. Tää bordelli länsi. Niin. Häh? Mitäs vittu? Mä olen muuten ikinä kattonut tää tonne ylös. Tää on putki. Ylös. Nyt tajunnut, että siellä on putket. Ristikko perunan tuolta tos. Sinne missä rotat torakat. Itekin. Mitä helvettiä muuten? Täällä ei oo lepakoita. Täällä... Tää on sen näkyvä paikka, että ei pitäis olla lepakoita. Hetkinen. Mikä siellä on? Mikäs helvetti? Aina et pikku paskoja. Hyvin helvetti. Nyt ainakaan tarvinnut settiä enää yhtiäkään pommikukkiin. Miks täällä on näin? Tää on tavallaan joku puoliksi joku vitun hautadungioni. Mitä vittu? No voi mitä vittu? Aha, välibossi läpäl täs vaiheessa. Niinku kolmannen kerran välibossi. Jees. Mä vitun jupiskot ei maa yhtään mitään. Vaikka silti miehekkäin. Satana! Oi, känsälä itse lyönnen. Miehistä. Kolmes tokkasit. Oi. Nyt muuten saadaan sitä rillaan. Niin tästä pääsee katsomaan. Pääseekö tästä hyppää? Sä ehkä rillaannut. Hyi helvetet. Et sä rillaantunutkaan. Pääsikö tästä hyppää tonne? Eikö tästä voi heittää kato pommin tonne? Siellä on se ton paskakristalli. Joo. Oi vittu, muuten edes pitkälle. Ihan vitun miehestä. Tumman mies. Onks mä mies? Joo. Olen mä mitä? Mitä on ne paskapalloi? Se taitaa raiskaantuu. NYT. Ei vittu! Aha, tää eskaloitu. Saattaa raiskaantua. Vittu äkki. Painhan paineen sylö. Kuvakulma on taas ihan vitun hyvä. Hyi saa. Vedän ihan läpäl tääkin hauta. Mua häiritsee, kun ne kaikki ei oo tolle. No joo. Mä haluan tiedä tapahtuu sit mitään. Onks se vaan niinku kuviksi. Kaikki ihan kun näistä on tullut volume mittari ja slideri juttu. Niin. Volume täysille. Äijän musaa. Joo. Ei. Näyttää ihan kun tosiaan tullaan sit reijät tossa kivijutus. Joo. Aha. Ja kaikki tarviiko, kuoli, ei kun ei mitään. Tarviikohan noita edes tappua? Eikö tuolla takana... Kultulla ääni kuuluu. Tuolla takana on tällainen pommiketju paska taas. Niin mä se onkin. Nyt tapahtui jotain. Ei vittu, mä menen tästä. Ei mitään vitun käsistä. Niin ohoi! Ja ottanut lisää velkaa. Voi vittu. Voi vittu. Mitäs tät vetää? Tapahtuuks mitä? Mä vaan tapan nää. Eikö kato tosta pääsee... Ai se on rappu. Hyi saatana! Vedät vaan... Mitä vittu kilven mitään? Päälle. Ei ne maassa ole mitään. Mä oon maassa. Eikö ohva? Ne työntää sut tonne... Tulee, varo. Tuolla sydämi! Sydämi ihan saatanasta! Melkein täydet. Miehistä. Ei hyi vittu.
Ainakin toinen noista vielä tappaa, että sä pääsit järkevästi sinne. Sinne meni. Vittu, hyi, hyi! Eikö sä kuollu? Se alkoi vaan vituttaa. Noni. Nyt ne taitaa raskaa. Ihan kilpi päälle. Huone. Kilpi päälle, homo! No ihan saatana hirveä huone. Tau. Mitä saatanaa? Tuho vielä nyt toi, että tapahtuuko siitä joku aktivointi. Mä tein ne jo. Tää ovi aukes siitä. Okei. Okay. Hei, onks täällä? Hui, saatana! Fire-talte. Jos joku ei tiedä, nää firet pelastaa meidän hengen, jos me kuollaan. Jepa, täydet HP:t. Ainakin tässä vaiheessa. Kyllä mun mielestä, eikö en mä tiedä, onko se aina. Mulla on joku outo mielikuva, että ainakin Wind Wakerissa on se, että se on tullut joku maksimissaan 8 sydäntä. Tai joku hautakivi tällainen. Taas. Mitä? Hautakivi. Jepa. Niitä on ihan saatanasta. Mitä vittu? Se oli napin päällä, mutta se nappi ei ollut painettu. Niin. Ihan tyypillistä. Hyi! Hyi! Mitä siellä sit oli siellä äskeisessä huoneessa, siellä kohdassa missä et käynyt? En mitään. Siinä oli joku ovi missä et käynyt. Olis ollut vissiin jotain. Nyt ei kyllä kiinnostaisi. Joo, ei siinä on arku. Gold School tulla. En arku. Oikeesti tiiä. Yes! Yes! Bombe. Lisää pommeja, jotka oli, ei ollut ihan täynnä näköjään. Mitähän vittua? Jyrähtääköhän tää? Huone. Joo. Reikää! Sinne meni! Tää meni ihan hyvin tää luola. Tää meni ihan vituiks. Ihan täydellisesti. Joo. Mitä vittu? Iso paskaläjä. Että tuota. Mitä vittu? Hyi vittu! Kato nyt mikä saatana on todonga! Pesä huuli. King todonga. King DDD! Hei, ota tuo keiju pois tuolta valikosta. Okei, no otetaan se nyt sun mieleksi. Joo, no, saatanasta häiritsee. Nyt vaan ihan saatanasta pommia suihin. Ota pommi, pesä sen! Sinne meni! Kuole paska. Nyt vissiin vaan lujaa vittu. Eikö ne ensin vähän juuri pitää? Jännä, että voi vaan kerran aina. Sit vaan tähän viereen hengailee puolesta yhdeksi. Meistä vastaa. Ai, ei ois pitänyt näköjään. Ois. No kyllä se näkee nopeutti tätä. Et vaan taas jump attack. Vitun speedrun nosti. Ehti reunaa venailemaan. Oho. Ja no ei se mitään. No joo, yksi vitun puolikas sydän. Jees. Apua. Oi ei. Nyt vitun. Saatana! Speedrun! Ennakoit ihan vitun lujaa. Oho, vähän liikaa. Ei ihan vielä, mut nyt. Sinne meni! Ennakoit ihan saa. Ois muuten kuollut tosta, kun mä en tehnyt jump attack. No joo, ihan se. Ei se mitään. Tää on miehistä. Tää musiikki on miehistä. Taas mennä kyllä liikaa. Saatana! No ne on kyllä ihan siistei. Lähtee. Viho viimeisen kerran. Heistä jättä! On jännä, että toi on ihan vitun iso monsteri. Siitä lyö 3 kertaa naamaan ja se kuolee. Sitten vaan törmäilee seinään ja jyrähtää tonne omaan kylpyammeeseen. Omaan kylpyammeeseen. Omaan kylpyammeeseen. Ei joo. Jees. Ja se kylpyamme jähmettyä. Vitun viides sydän. Oh. Okei. Viis. Tää meni ihan vitun rehellistä vauhtia tää vitun niin kolmas on. Jaksos. Kolmas jakso. Me mentiin Tokadummi on ihan miehistä. No täydellistä. Miehistä. Ulos vaan. Sinne vaan. Ja tästä tuli taas joku 50 minuutin jakso. Niin tuli. Miehistä. Vaikka me saatiin pommit joku 10 minuuttia, sitten koko loppu dungio, niin meni ihan vitun nopeesti. Ihan miehistä. Ihan vitun miehistä. Nyt tulee vaan kun loppuruukkaamiset. Ja ollaan saman tien rapikiveksi. Darudia tulee vettämään ihan miesten kesken perseeseen. Yeah. It's a me! Darudia! Well done! Thanks you, joo. Ei, ilmeisesti tuolla on parempia kiviä kuin muualla. Delicious rock. Niin on sellaista vittu laavakiviä, eikä ne vissiin uskalla hakemista. Niin siis kai ne on vähän niinkun... En mä tiedä. Jotku popcornit, et kai ne on ihan hyviä muutenkin, mut lämpö se on ihan satana. Sitten mä varmaan salaa syö dodongoja ja sit ne ei vaan viitte sanoo sitä. Niin. Joo siis niit lämpösiä kiviä eli dodongoja, mitä vittu. Yes. Kaikki tämä... Kaikki mitä? Voi vittu. Ei vittu, en edes jatka tota. Kanantor, eli musta barbari, on käynyt sanomassa hänelle, että alapa millaisen kiveen niin minä avaan tämän luolan, että tuota. Aha. Toisella kädellä se kyllä riskaa peli minun laivani, että tuota. Mitä helvettiä? Jeppelson. Yes.
Meistä tulee myrskyveljeksiä. Meistä tulee veljeskunta, että tuota. Kyllä se on ihan hyvää suunnitelma. Ihan mukava juttu on kyllä, että miehistä. Tässä on tämmönen kivi. Toi on miehinen kaljamaa. Niin on, ihan täydellinen. Mä haluan tollas. Jeppa. Mulla oli ehkä puolet tossa. Tuo parta alkaa kohta olemaan jo. Itelki. Alkaa taas kasvaa ihan vitusti täältä sivuilta. Mä en oo taas... Mä nyt puolentoista kuukautta ja on nyt taas partaa valmiossa. Mä tosi just vähän aikaa sitten sivuun pois ja lyhen sitä ihan saatanasta. Mä en ikinä, mä otan aina kokonaan tai sitten ollenkaan. Mä lyhen. En mä osaa. Tämmönen mielekäs partakeskustelu tähän selitin, aloin selittää parrasta, että mä en ehtinyt laulaa ton äänen tahdis mitään järkevää. Sitten sanoin vaan kakaa. Koronin ruppiossa oli... Oi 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 helvetti! Eiku se oli Goron rubby, eiku... Joo, oli. Nyt meillä on kaksi. Ykkönen puuttuu vielä. Kolmonen ja kaakkonen on saatu. Veli! Mennään kattomaan Grandfire! Ai niin, tää ei oo ehkä puhuttu tolleen. Voi jakaa tulla tää Grandfire, että saattaa olla pessää sieltä, että tuota... Ihan mukavaa on kyllä. Vähän virkistymään tuossa matkan vaarella. Tutuu ihan hyvältä. No sehän nyt periaatteessa liittyy tähän paikkaan, vielä mennään käymään siellä vielä. En mä tiiä. Mä tiiä kannattaaks. Mennään ainakin hakemaan toi sydän. Nyt mä haen ton sydämen. Ok. Niin noin me lähdetään kuitenkin vittu ensi kerralta, että ne sit voi hakea samalla sen Great Fairin. Ja nytten saa sen pommi seinä paskan tehtyä. Joo. Saadaan varmaan X määrä rupeeta taas vaihteeksi. Hyi! Runkkari. Jees. Ei se haittaa. Ai se jatkuu instanttiin tästä. Ihan mies. Ootas, tästä voi... Ai niin täällä on muuten... Mut siellä on Gold School tulla, onks se vaan yöllä? Mä tiiä. Onks tää erikoisskenaari? Tuntuu, että tää on normaalista. Voi vittu! Tää on vittu keppi perseessä. Ei kun niin, ne on pelkästään kaupungeissa sille öisin. Tuot ei saa varmaan boomerangia. Voi. Voi vittu. Ihan sama. Tää hosks soti. Jepa. Älä spoilaa ite. Aha. Ite en ainakaan spoilaa näistä. Jep. Mikä on boomerangi? Kerro se mulle. Se on sellainen pötkylä, minkä voi heittää sit sen vittuun perseeseen, jos sen heittää liian kovaa. Ok. Entä hosksoti? Se on sellainen koukupuu, jolla kalastetaan. Ok. Nice. Yes. Katotaas. Katotaan vaan, niin en varmasti onnistu. Vittu! Kävelit ihan suoraan päin. Mitä vittua? Tun miehekäs äijä. Pakko ottaa pespsi. Nyt rupee vituttaa oikeesti. Mä en oo ikinä osunut tohon Gornolen. Tulee äsken mieleen se saatanan Super Mario 64 jakso, vittu se on paska sieni muori, eikä muori. No voi helvet! Kiitti taas. No, kaikki kimpoo ihan vitusti tässä pelissä. Niin. Mä tehdään pommin seinää. Super Mario kimpoo ihan saatanasta. Yes. Jee, yeah, täydet rahat. Jepa. Nyt mä teen save statein, koska mä en enää vittu yhtäkään kertaa oikeesti halua kiivetä tänne uudestaan. Täydellistä. Jatkaan tätä tallentaa ihan normista kanssa. No mä tallennan ensin normista. Et sä vaan aika varma. Ai niin mä laitoin nyt save statein. Joo. Sen takia se jumittu. Jepa. Jeepa. Et sä mä oon aivan saatanan varma, että mä oon aina tehnyt tätä näin. Ootas, tää on nähty eessä. Joku työ takaperihyppy. Noni. Jees. Täällästä. Yritin taas, että on ihan vitun outoja tekniikka. Sieltä tulee! It's nyt meillä on kaksi palaa. Kaksi vielä, niin tulee yksi container lisää. Hetkinen, vai pitäisikö mennä sittenkin sitten ylös? Ei, en mä tiedä, se menee 20 vuotta, jos mä nyt menen. Niin, siinä meneehän saatanasta. Mennään siihen... juuripaskaa. Jepa. Jees. Sinne vaan. Mikä biisi tää? Täällähän se on. Mies. Räjäytetään nää kivet. Kivet. Täältä sitten päästään sinne, vielä sinne vuoren huipummalle sinne perseeseen, jossa on Great Fairy, joka antaa meille maagisia voimia. Maagisia pesävoimia. Maagisia voimia, eli Pineperoa. No, oi juma vitullauta. Ville on kyllä aivan tulossa tänne. Kato, se jäi sinne jotenkin. Se meni jotenkin sen läpi miehekkäästä. Mä en haluttu vielä. Oh.
Jes. Tuolla olisi lehmä, mutta mä en halua mennä sinne. No nyt kannat mennä sinne vai? Jee! Ensi jaksos kiivetään tänne. Yes. Saatana! Joo. Ensi jaksos kiivetään tuonne. Vitu sumu, röyki helvetti. Ihan vitu. Joku polttaa röykiä siellä. Aha, nyt se palaa. Tonne mennään. Jepa! Tältä erää se on. 3-2-1 kuittaa. Ite en. Mentuselle. Heippa! Joo, se loppu tohon.